Kerätään lelut hiekkalaatikosta laatikkoon. Nyt pitää tasoittaa hiekka. Kokeillaan haravalla. Kylläpä kestää kauan. Yritetään tasoittaa puskutraktorilla. Silläkin kestää kauan. Puskutraktori on pieni. Tämä se hoitaa homman. Tämä on kaivinkone. Hienoa työtä! Renkata ratti kääntää, aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, tänne nyt ne kutsutaan. Hei, Hanskan
nää autot vaan jatkaa. Valot päälle sitten matkaa. Ne rakentaa ja kaivaa, kuljettaa ja auttaa, nostaa ja lastaa, järjestää ja siivoaa, hommat hoitaa, ne kaikki sua auttaa. Nää autot taas ääntää, renkata ratti kääntää, aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan, hei kutsutaan nyt kovempaa. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa, mitä tulee vastaan, kaikki kyllä hoidetaan, nää autot sua auttaa. Tässä on hiekkamuotteja, leikitään niillä. Muodostetaan auto! Tämä on pikkuauto hiekasta! Muutetaan se leluksi! Onnistui! Tämä on hiekasta tehty koira. Muutetaan se. Aivan niin, pehmoleluksi. Onpa herttainen. Tehdään lentokone! Ja nyt muutetaan se lelulentokoneeksi. Lähdetään lentoon! Tehdään hiekasta rapu. Hiekkarapu muuttuu. Puhallettavaksi ravuksi. Se ryömi pois. Tehdään laiva. Thank you.
Tämä on hiekasta tehty laiva. Muutetaan se leluksi. Tehdään kukka. Mepä teemme kukan, joka hymyilee. Thank you.